tässä taas. No, Ranska on koronasulun lisäksi nyt mennyt, no, melkoiseen terrorihälytystilaan, että valmiustaso on nostettu Ranskassa huippuun, koska pelätään terrori-iskuja, mitä on nyt ollut, ja no, tässähän oli tämä viimeisimpänä Nizza ja vähän muutakin, ellei nyt ole tapahtunut taas jotain ikävämpiä sinänsä, että 21-vuotias meni puukottamaan Nizzaa ja kirkossa oli joita ja muita ja jonkun vanhemman rouvan, joku sanoi, että 70 kai surmas sinänsä ja siinä on pari muutakin kuollut ja yhdeltäkin katosi pää taas. Eli ei nyt kovin kiva tilanne tässä vaiheessa. Tässäkin oli sanottu, että hyökkäjä oli tunisialainen, että tullut Italiaan, mutta ja sitten ollut koronakaranteenissa, mutta se päästettiin kai irti vapaaksi, tai irti tässä tapauksessa. Kukaan ei nyt tiedä, joka yrittää selvittää, miten se Ranskaa päätyi ja murhaamaan kirkossa ihmisiä. Mm. No, ei tämä kovin hauska tilanne tässä vaiheessa ole. Ja nyt sanotaan, että uhkaa lisääntyy muualla. No, mutta Ranskan tilanne on nyt aika karua sinänsä. Saa nähdä, että tapahtuuko sitä jossain muuassakin Euroopan maassa, tai lähteekö Ranskassa oikeasti kunnolla vyörymään tämä tilanne sinänsä. Tässä on Ranskassa muutamia ja muuallakin tapahtuneita uhkailuja ja muita, ja tässä ollaan nyt vähän karussa tilanteessa. Ranskan muslimiyhteisö, tällainen virallinen tuomitsija kumminkin itseä iskuja ja muuta vasta, ja osoittaa solidarisuutta uhreille, ja tämä on nyt aikamoinen jännittynyt tilanne siinä vaiheessa. Useita hyökkäjiä lähtee tästä tilanteesta. Ja nyt sit joudutaan katsomaan, mitä on oikeasti tapahtumassa. Hemmetimoinen sotku on aika todennäköisen tässä tilanteessa. Ja tässä täytyy myöntää, että miettikää niin kuin ihan nuoria 18 ja 20, no kai ne on sitten täysikäisiä ainakin, ne uskoo niin vakaasti tähän, ja kun ne on tullut maahan, joka tarjoaa turvapaikan ja jonkinlaisen, niin ne päättää, että tässä vaiheessa on hyvä niin kuin surmata näitä ihmisiä, jotka toimii heidän uskontoa tai ideologiaa tai maailmankatsomusta vastaan. Ja tässä on aika karua, ihmiset oikeasti uskoo tällaiseen tilanteeseen ja on valmis niin kuin tällaisilla tehoilla puolustamaan omaa näkemystään sinänsä. Eli täytyy antaa tunnustus vakaumukselle tässä vaiheessa sinänsä. Ja tässä oli vähän mielenkiintoisempi juttu, että Malesian entinen pääministerikin sanoi tälle, että miten, että kun uskontoa ei kunnioiteta, vihaiset ihmiset tappavat. Että ranskalaiset on historian saatossa tappaneet miljoonia ihmisiä, joista monet ovat muslimeja. Muslimeilla on oikeus olla vihaisia ja tappaa miljoonia ranskalaisia menneiden joukkomurhien vuoksi. Joo, no, menneisyydestä aina löytyy kaikilta historiasta aika ikäviäkin tapauksia, mutta onko se sitten oikeus syyttää niin kuin miten pitkälle historiaa mennessä? Ja tämä on aika karua sinänsä, jos tällainen niin kuin entinen pääministeri, joka on ihan hiljattainkin ollut ihan pääministerinä ja muita, mutta nyt kai poistatte kommentit tässä vaiheessa, että ja senhän hallitus kaatui tuossa helmikuussa kai sinänsä, mutta osoitus siinä, että tällainen johtaja on muslimaissa, joka puhuu tällaisia. No, jokainen voi sanoa, että puhuuko se totta vai valehteliko se jokunen ja niin kuin poliitikot yleensä, päättäkö jokainen itse se, mitä se arvioi. Mutta tässä on nyt kaksi maailman käsitystä aika rajusti vastakkain nyt. Ranska on niin kuin sekulaarinen ja maallinen yhteiskunta, jossa on sananvapaus ja oikeus puhua mistä tahansa ja esittää kaikenlaista, joka minäkin jaan sinänsä, että sananvapaus on aika ikävä jossain hyvässä, pahassa ja rumassa, mutta se on ehdoton, että nykyaikainen yhteiskunta pystyy toimimaan. Jos siitä luovutaan, niin sit ihmiset löytää ja puolustaa jotain, jota ei voi kritisoida tai muuta vastaavaa, niin löytää siitä suojakilven, jota ne käyttää kaikissa mahdollisuuksissa. Kato vaikka muslimimaita, missä jotkut on vähän ikävällä tilanteella. Vallassa oli, että puolustaa omaa asemaansa tällä tavalla. Kato Iran. Ja kaikki katsoo, että me on jumalallisella oikeuduksella tehdään tätä ja meidän hallintomalli on siinä tapauksessa oikea ja kansan voi surmata siinä tapauksessa, jos se poikkeaa tästä. Ja nyt tässä tällaisia ihmisiä oikeasti, ne haluaa muuttaa tällaisen
länsimaisen maailman, johon ne on tullut, muuttaa tällaiseksi. Niin miten nämä kaksi maailmankatsomusta mukaan oikein tulee toimeen? No, vastaus on, että ne ei taida tulla toimeen. Ja sitten tästä tulee hemmetinmoinen sotku. Ja sehän taitaa olla Ranskassa nyt edessä ja luultavasti vähän muuallakin. Saa nähdä, että miten tästä se juttu etenee. Luultavammin verisesti. Toivottavasti ei päädy siihen, mutta rupeen pelkäämään pahinta. Tässä kaikki. Jatko.